Budjetti on nyt ilmestynyt. Ja nyt pitäisi täyttää kaikki ne lupaukset, mitä ennen vaaleja on kerrottu. Lopetetaan velkaantuminen, lasketaan bensahintaa. Tässä joitain, niistä puhutaan nyt. Eli otetaan lyhyesti budjetista. On sanottu, että sopeutetaan. Eli yritetään saada lisälainan ottoa alaspäin. No sitä ei olla saatu. Se on ihan selvä. Sen osaa jokainen lukea. 11,5 miljardia otetaan lisälainaa. Ja tästä tulee velkaisin hallitus kautta aikojen. Veikkaan, että yli 50 miljardin mennään, kun hallituskausi on loppu. No se on yksi asia. Sitä käsitellään sitten paljon myöhemmin. Mutta otetaan tämä bensahinta. Kun bensahintaa lasketaan nyt, eli arvonlisäverohintaa lasketaan, ja sanotaan, että noin 4 sentillä, riippuen mitä lehteä sä luet, niin litrahinta halpenee. No mitä merkitsee 4 senttiä ensinnäkin? Maailmanmarkkinahinta voi nousta ja yhtäkkiä siellä onkin 20 senttiä lisää. Niin 4 sentillä ei pystytä vaikuttamaan yhtään siihen. Ja sitten niin kuin on sanottu, ja tässä se, joka myy tätä polttoainetta esimerkiksi Shellille ja Shellille, ST1:lle ja ABC-asemille on ilmoittanut, että ei se välttämättä edes se arvonlisävero valu suoraan hintoihin, vaan sielläkin on monta välistä vetäjää. Eli tälle ei tule mitään muuta vaikutusta kuin se, että valtio hävii yli 100 miljoonaa euroa. Mutta seuraava juttu on se, että jakeluvelvoite. Sitä lisätään ja tämän pitäisi kompensoida sitä jakeluvelvoitetta. Ja kun sitä nostetaan, niin viimeistään silloin se ei vaikuta tämä arvonlisäveroalennus yhtään alentavasti polttoaineen hintaa. Eli summa summarum, hallituksen teot eivät tule alentaa polttoaineen hintaa, vaikka siitä on puhuttu koko ajan, että sitä tullaan alentamaan. Se on ihan selvä. Koko tämä budjetti perustuu siihen, että kerrotaan asioita ja annetaan ihmisten ymmärtää, mitä tapahtuu, vaikka niin ei tapahdukaan. Eli ei meidän velkaantuminen tule loppumaan. Ei meidän polttoaineen hinnat tule laskemaan. Tämä on vaan fakta. Jos me ette katsoa budjettia, mä käyn sitä yksityiskohtaisemmin läpi vielä, niin ei. Se lopeta velkaantumista mitenkään. Ja tietysti mitä on sanottu, kun lähdettiin tähän hallituskauteen, niin sanottiin, että tämä kestää 2 hallituskautta, niin saadaan velkaantuminen loppumaan. Nyt aletaan puhua, että tämä kestää 3 hallituskautta. Mutta millä tämä velkaantuminen saadaan loppumaan, jos sitä ei nyt saada? Jos me otetaan 50 miljardia lisälainaa, jos korot on 4% esimerkiksi, niin meillä tulee 2 miljardia lisää korkoja tämän hallituskauden jälkeen. Eli silloin pitäisi säästää 2 miljardia enemmän vielä kuin nyt on säästetty ja nytkään ei päästä siihen. Niin tämä on toivoton työmaa. Ja se, mihin pitäisi keskittyä tässä asiassa, kun aina sanotaan, että mä valitan näistä asioista, pitäisi keskittyä talouskasvuun. Ja siitä mä tuun puhumaan. Talous ei kasva sillä, että junaratoihin satsataan 2 miljardia, vaan se pitäisi satsata tekoälyyn, se pitäisi satsata digitalisointiin ja vihreeseen siirtymään. Mutta tästä mä tuun kertoa teille enemmän. Tässä lyhkäisyydessään paljon luvataan vaaleissa, mutta mitään ei tulla toteuttamaan. Eli jos me vedetään yhteen, niin polttoaineen hinta ei kuitenkaan kompensoisi sitä, että matkavähennystä vähennetään. Mikä tarkoittaa sitä, että ihmisten ei maaseudulla kannata enää mennä matkoille töihin. Eli niiden ei kannata käyttää omaa autoa. En ymmärrä, mikä järki tässä on. Purra perustelee sillä, että joku vyöhyke Helsingissä, 2 bussin vyöhyke, mutta me ei puhuta nyt Helsingistä, vaan me puhutaan maaseudusta. Ja maaseudulla tätä matkavähennystä tarvitaan. Se on selvä heikennys.